Okei, mulla on suunnitelma. Suunnitelma on mennä tonne luontoon, mikä on jossain tuolla päin. Mennä keräilemään kaikkea, mitä sieltä löytyy. Havunneuloja, tupakan tumppeja ja pistää niitä kiehuvaan veteen ja katsoa, tuleeko siitä hyvää teetä. Mulla on tässä pari tämmöstä minigrip-pussia mukana ja nyt mennään ehtimään juttuja. Pow wow. En tiedä mitä mun pitäisi sanoa. Tähän väliin varmaan hyvä huomauttaa. Me on tosi huono tunnistaa mitään kasveja, mutta tää taitaa olla nokkonen. Testis tänään. Oksa. Jotain kuoleenpuuoksi. Joku viisapi voi kertoa meille mikä tää puu on, mutta tässä on jotain hyvin maukkaan näköisiä lehtiä, niin pistetään eteen. Jee. Näitä pitää saada. Ketunleipiä. Ne on ollut hyviä ainakin junnuna ihan semmosena, kun on syönyt vaan mehästä. Onko ne hyviä teessä? Se nähdään. Ja sitten se, mistä tää koko inspiraatio tuli näistä havunneulasista. Me tiedän, että jotkut oikeesti tekee siitä jotain teetä. Tästä mulla on kovin luotto. Älä petää mua havunneulasta. Löysin myös viimeinkin käpyjä. Katsotaan tietävätkö oravat oikeasti mistään mitään. Nyt on keräilyvaihe tehty. Mitä tuota mukaan? Nokkone. Ainakin tietääkseni ehkä tai joku toinen. Mistä me saa syöniidimyrkytyksen, ei voikin tietää. Tässä on oksia ja käpyjä sekoitettu. Näistä mulla ei ole kovaa luottoa. Mystisen puun lehtiä. En oo täysin varma mikä puu se on. Toivottavasti en saa syöniidimyrkytystä. Sormet ristissä. Ja on näitä ketunleipiä. Näistä meillä on aika kova luotto. Havunneuloja. Ja sit ei kun keittämään tai jotakin. Ensimmäisenä käpytee. Ei vittu. Nyt tämä hieno käpyteeni on tässä vähän saanut aromeja, niin toivotaan, että tää on hyvää. Muuten olisin aika käpynä. Te ette tiedä miten paljon mie en halua oikeesti maistaa. Tää ei näytä yhtään hyvältä. Tässä sojottaa tommonen käpy. Ei. Nyt sieltä tuli joku maku. Ei jatko, isot! Ehkä toi oli vaan huono kohta. Kippis uudestaan. Käpyytää ei todellakaan jatkoa. Ei hyvä. Ei, en suosittele kellekään, älkää tehkö. Käpytee ei näyttänyt menevän jatkoon, mutta nyt olisi vuorossa oksatee. Nyt testissä on tämmönen mun oksatee ja otetaan oksat pois, kun tätä testataan. Ei jatko huonompi kuin käpyytä. Seuraavana vuorossa mystisen puun lehtitee. Ai. Nyt olisi vuorossa meidän mystinen lehtitee ja kyllähän sen näki jo eilisessä lehdessä, että tämä tulee olemaan hyvä. Tää haisee joltain, mua pelottaa. Mutta tätäkin pitää maistaa. Kippis. Hold up. Tää ei oo kamalin juttu, mitä me on maistanut tänään. Okei, nyt tässä on joku jälkimaku. Okei, ei tääkään hyvää oo, mutta siis on tää paljon parempi kuin se käpy ja oksatee, jos se on jotain. Ja seuraava haastajamme on ketunleipätee. Sitten seuraavana vuorossa on tää ketunleipätee. Katsotaan, onks tää kettu vai leivä maku. Nää siis kävi sulamaan tänne vähän niinku, sulamaan ei oo oikea sana, mutta niinku liuottautumaan. Tää tuoksuu oikeesti hyvälle. Mulla on tähän sormet ristissä, kova luotto.
Hold up! Tää on oikeesti hyvä. Tää on oikeesti hyvä. En osaa selittää miltä tää maistuu, mutta tää juo. Tai ehkä me on Stockholm-syndroomannut itteni uskomaan, että tää maistuu hyvältä, kun me on joutunut juomaan kaikkea muuta paskaa tänään. Ei siis, tää on oikeesti jees. Tää menee jatkoon. Oikeesti suosittelen. Sitten vuorossa olisi nokkostee. Nokkoste. Vihaan jo nyt. Tää onnistu pistää mua mun hanskan läpi ite. Ihan hirveetä. Nyt mä kutittaa peukalo tosi paljon. Tässä on aika hyvä tuoksu myös. Mutta joo, sit makutestin pari. Jos tää pistää mua mun kielelle, mie rakastan kaikkia, jee! En tiedä. Mie en uskalla juua tätä lisää. Ehkä me otan tällä mun testilusikalla. Enemmän ei jatko. Tää on juotavaa edelleenkin. Tää ei oo käpy tai oksatene. Tää on juotavaa, mutta ei tää hyvää oo. Sitten viimeisenä, mutta toivottavasti ei vähäisimpänä. Havun neulasteen. Sitten havunneulastee. Katsotaan onks tää juominen ihan kuin neuloilla kävelmistä. Toi näytti tosi surulliselta silleen, että tässä ei olisi tarpeeksi, mutta toivottavasti tää nyt saa jotain makua tähän. Kyllä tää ainakin, kyllä tässä tuoksuu joku juttu. Varmaan ne havunneulaset. Mutta makutestin vuoro. Kyllä tossa on makua. Se maku on ihan jees. Se on... Miten tässä selittää? Se maistuu terveelliseltä. Varmaan koska se on... Tää menee jatko. Toiseksi paras ketunleipä teidän jälkeen. Ei oo yhtä hyvä kuin se ketunleipä, mutta tää on hyvä.